Tiedätkö minkä aika nyt on? Ai nyt on se tanssiaika. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa meillä on vähän oudompia. Ei niinku mun tyylinen, mut... No en mä tiedä mistä sitä tietää, jos mä yhtäkkiä tykkäänkin tästä. Ja mulla on vieraan täällä ihana Pinsku. Ei se Pinkku Pinsku. Ei, meidän Pinsku. Meillä on vähän niinku tämmönen, mikä sitä olisi olla, make-up tutoriaali. Joo, tällainen niinku arkimeikki tutoriaali. Arkimeikki, mä nyt näytän mikä on perus mun arkimeikki ja sit Pinja näyttää mikä on mun. En tiedä. Mä en oo ikinä elämässäni meikannut ketään toista. Ja mä en oo mikään semmonen meikkitaiteilija, niin tää ei välttämättä oo hienoa. Mä taidan olla ihan semmonen kunnon meikki. Juu, sä oot kyllä professional. Okei, okay, no lähetään tekemään. Laitetaan eka vähän meikki voimaa. Mulla on mielessään mitä mä teen sulle. Tulla. Laitetaan eka vähän. Kai sulla on meikin poistoainetta? Ei. Ei ku oikeesti? Ei mulla oo. Ei on, no ei mulla mukana. Miten nää saa pois? Sä näytät, että mä oon tosi kauhean. Ei vaan, miten nää saa pois? Ei niinku oikeesti. Nyt iski paniikki. Ei ku oikeesti. Siis ei mulla mitään meikin poista aineita. Mutta voit sä neuvoa, miten nää lähtee irti? Voisi mä sitruunamehuun tosta pierrätä naamaa. Meikin poista aineella. En mä tänkään näköisen lähde minnekään sivaettiin meikin poista ainetta. No mennään vaan, kun mä pääsen meikkaa sua. Mä oon autolla, mä voin ajaa kotipihaan. Joo, kuule. Sä haluut sitä meikin poistaa, että sen jälkeen niin pahasti. Laita simmutkin. Et oikein lipittää toi. Laita tosi epämääräistä. Tuli toi muuta tavaraa tässä naamassa. Ihanaa. Tästä laitetaan vielä niinku sypöluu. Mä laitan aika paljon. Mhm. Kiilto kova pojalta. Jos kun me Snapchatin ne filterit, niin... Joo, mä näytän varmaan just semmoset. Mä kokeilen laittaa semmos filterin mun päällä, katsotaan paljon mä muutu. Avaa silmät. Eikä! Ei! Sitten on eyelinerien vuoro. Kaikki naispuoliset henkilöt tietää, että tää menee aika usein pieleen ihan meiltä tytöiltäkin. Silmätkin. Siis noin. Avaa silmät. Voi. Tää on ihan söpö. Ei ole. Tää on ihan kauhea. Silmäkiin. Ota kato ylöspäin. Noin. Ja sit. Sun mihin on mennä? Sä oot tulla silleen. What's going on? Mikku, what's good? Tää on niinku riman alitus tää mun meikki. Tää on tämmönen on 12V ja lainaan äidin meikki. Hei, kiitti. Sitten Mäkin Dark Side huulipuna on ihan mun ehdoton suosikki. Tätä sun halvaltaa huoraan. No totta. Nyt sä myös näytät sen. Ihanaa. Mä luin tänään ennenkin. Kyllä sä oot nyt mun mielestä valmis. Alright. Eli nyt mut on meikattu, mä en oo nähny vielä itteeni. Ja mä olen meikkaa Pinskun. Mua pelottaa ihan törkeästi, koska Pinkku on uhkaillu mua. Sit kun me ollaan meikattu toisemme, sit me vasta niinku otetaan peili tähän ja katsotaan meidän reaktiot sitten. No tota, mistäs mä aloittaisin? Vois laittaa puuteri ennen tätä mömmöä? En mä kerro sulle. No sit mä vedän ihan fuck up. Tota... Toi on just oikee suti tähän. Mä otan nyt jotain actionia tähän. Tää ei tohon kauhe pilkku. Mitä? Ei sitä tullut. No. No nyt mennään tällä. Ai että mä nautin. Eikä! Tää on tosi nöyryytetty olo. Hei, me unohdettiin puuterit.
Miten sä laitat ne? Paske. Toinen paski. Hei, sä... Mitä vitu kolmioita sä piirät? Mä tykkään tää ruskeasta. Onks tää silmän alle? That moment was... Ihan miten haluat. Onks sul muit huulipuneja kuin tää? Ei oo, pati sen vaan. Näytä, että tää on yhtä ruma. Minä suu auki. Tämä olisi kuviksen tunnille. Kato tänne. Voi. Tämä lisää. Mennään sen toisen suuntaan. Toisen suuntaan? Haluatko laittaa vielä hiukset? Joo. Tähän semmoinen tota... Spanky. Huki. No mä oon kyllä aika ready. Oot sä? Kyllä mulla on todella seksikäs olo. Mulla olisi lähteä tonne baariin. Sitten kala peili sitten. Ei, oikeesti mä en pysty tähän. Mä oikeesti, Miku, mä en pysty tähän. Mä oon mitä? Helvetti! Russian woman, call this number. Miten, mitä? Mitä mieltä sä oot tästä sun meikistä? Mielestäni tää on todella onnistunut ja raikas ja silleen. Mä oon niinku 127% samaa mieltä. Erittäin raikas ja kaunis tota, tyttö katseltavaksi. Kuka sieltä nyt tulee? Älä saatan sanoa, että se on se paino. Älä avaa sitä ovea, Darjo, älä avaa sitä ovea. Darjo? Mulla on semmonen fiilis, että mulla on arkimeikki ihan kohdillaan. Tätä mä voisin kokeilla jopa ihan muuten vaan, jos lähtee tuonne kaupungille pyöriin. Joo, mä kans. Mä voisin rupea tekemään tämmösiä enemmän. Joo. Jos te haluatte, että mä teen Pinskunkaan vielä lisää videoita, heittäkää tosi paljon peukkuu ylös. Ja tota, kiva kun olette katsoa tän, näit, en tiedä tuleeko kauheasti enempää saa nähdä. Ja jos te haluatte nähdä Mikun mun kanavan, siellä on kans video, missä joo, tossa alhaalla Miku oli messissä, joten... Katsotaan, moikka! Hei! Ota se!